Moikka Antti. Miten kuvailisit istettereitä? Isetterit on sellaisia mukavia, rentoja kavereita, paljon ammattiosaamista ja semmoinen hyvä terve suhtautuminen työntekoon. Miten istet tukee oman osaamisen kehittämistä? No tosi paljon ja oikeastaan niin kuin monella tavoin. Ehkä se tärkein juttu on se, että on paljon osaavia kollegoita ympärillä. Siitä saa ammentaa joka päivä jotain uutta työkavereilta ja toisaalta sitten myöskin annetaan aikaa opiskella uusia asioita, kehotetaan sertifioitua, mikä auttaa asiaa ja yleisesti ottaa niin kuin tosi semmoinen positiivinen ote oma osaamisen kehittämiseen. Miten tietotaitoa jaetaan isettereiden kesken? No se lähtee ihan joka aamuisista aamukahveista, mitkä on etänä, mutta ei se haittaa. Siellä paljon jutellaan työasioista ja paljon muistakin asioista. Sitten meillä on ihan tämmöisiä säännöllisiä sessioita, missä kerrotaan uusista jutuista, vaikka jostain tekoälyn viimeisimmistä muutoksista. Ja muutenkin se on, välillä on tämmöistä rakenteellista ja välillä ei niin rakenteellista keskustelua, mikä on tosi hedelmällistä. Miten kaikki tämä näkyy sitten asiakastyössä? No ehdottomasti se tietenkin helpottaa näitä asiakasprojekteja. Kukaan ei ole yksin niissä omissa hankkeissa, vaan jos tulee jotain ongelmia, niin useimmiten vastauksen saa joltain kaverilta sitten tosi nopeastikin. Se on ehkä se suuri juttu. Niinpä. Kiitos paljon. Kiitos.